tytöt viimeisenä letkassa. Olemme aina seuranneet näiden tyttöjen menestystä. Ja täytyy sanoa, että Susie Stoddart on noussut jo 14. Eli hän on kyllä rattinaisia selvästi. Kyllä, kyllä. Joo. Oi, oi, nyt taitaa Susie just mennä siellä. Niin. Että tuli kehuttua. Oi, oi, että tuli kehuttua. Yritystä on ja se on hatunnoston arvoinen teko. Ja siihen se taitaa juuri.